kisainfot käyty ja niin hyvältä vaikutti. Semmoista morvahenkeä oli. Joo, kieltämättä oli kujilla semmoista humoritein tynkää siinä. Kisapläninä meillä on tossa, että kakkospäivään panostetaan, ykköspäivä käsijarrulla. Ykköspäivä seisotaan jarrulla, minkä pystyy. Ja... Kapun mieltä, mutta tankkaus on... Tankkaus on bueno. Sellainen olo, että ekaan mäkeen ei ole meidän iskun paikka. Ei oo, kyllä. Pitää on... ekat 40 kiloa sulaa kyllä tossa. Kyllä on, ja tosta kun katsoo, niin just näkyy, että tässä kypärä on päässä. Ei paljon ollut enää tilaa pistää löysemmäksi. Joo, kypärä, niin jatko remmillä ja se siitä sitten lähtee sulamaan. Lähtee sulamaan. No niin, se on startti tehty ja lähdetty tästä saattoajona. Ja eka tunti ajettu ja kiivetty aika lailla. Keskari on sellainen 13 ja... Ei oo saatu soraa vielä oikein yhtään. Ei oo vielä. Nousumetrit jo käyntiin ja tästä vielä 10-15 on ekaa huoltoa ja ei mitään, aika makoisa, on pysytty aika hyvin suunnitelmassa ja siinä on ekaa huolta. Vettä saa niin, että ropina kuuluu ja kauppa sattuu olemaan kiinni, niin katsotaan, että olisiko tuossa toinen huoltsikko sitten. Se tekee selälle hyvää. Tekee selälle hyvää tämä. Sitten on Laaksosen kanssa kävellään, mutta tuossa paksulla puolella olemaan 400, että pysyy liikkeessä, niin otetaan kävelle ihan sama vauhti. Neljä näytti äsken. Pyörän mittari lämmintä. Sitten olisi vielä sellainen 1,5 tuntia tuohon päivän kuumimpaan hetkeen ja about saman verran, että päästään sinne aavikolle. Perus ykköshuolto. 7 pulloa kolaa ja lihaa ja perunaa. Oh. Coraffe dessert. Ai että, ei oo Kouvolassa tämmöstä. Ei oo. Pitää kyllä myöntää, että vaikka eilen naurettiin niille mullettimiehille, niin jos joku totuus saattaa olla. Se voisi se olla, jos ei kerro kellekään, että olisi se mulletti tässä. Kyllä ukko hävini. Se on todella vittu ei enää metri. Se on hypännyt tuosta alas. No kyllä näissä alamäissä on helppo levätä. On kyllä rennosti ja rentoa ei tarvi yhtään jarruma maata ja se alkaa pikkuhiljaa päivän painua iltaan ja täällä vetovuoret tihenee ja jokiuomat ja... että syttyykö satana jarrulevyt palamaan? No, mutta ei se oo vielä, jos ne vähän savuaa. Helvetillinen käry tuli sunkin perässä, satana karsta haisua. Leikä kipinää, no ei se mitään, mutta kohta pitäisi päästä jokiuomille. On kyllä, nyt on ollut vähän, nyt ehkä pikkusen huonommat pinnat, mutta oli pitkä pätkä, oli semmoista ihan niinku yksi iso Hannu sanoisi, niin ihmisille tarkoitettua uraa. Ja on makiaa. Se on kohta sitten valot päälle ja
kohti seuraavaa aavikkoa. No niin, se on päivävuoro taputeltu ja vaihtuu iltaa ja pikku harharetkikin tähän johonkin reittiin vähän tässä sekoilee. Mutta seuraavaksi niin laitetaan pyöriin valot ja seuraava 12-tuntinen niin voi alkaa. Joo, tässä on taas tilaa, ei tuu joku ihan suoraan tontille. Mulla on ollut vähän hankala tää edellinen stintti, pieniä kramppeja, mutta kyllähän se siitä lähe lutviutuu. Ollaan vissiin virallisesti tultu Korafen autiomaasta ulos. Miten teemu tunnelma? Kyllä tuohon ei ainakaan uudelle luupille nyt lähetetä. Vähän matkaa oli nopeeta, mutta se oli kyllä 25 kilsaa, niin suht hidasta. Joo. Musta jäi kyllä pieni osa siihen autiomaahan ja jääkö se mysteeriksi, että hyvässä vai pahassa, mutta ruvettiin vähän huoltoa haaveilemaan, että 40 huoltoa ja 45 huoltoa ei ole ollut kyllä meidän elämän nopeimmat 4-5 ja ihan kuitenkin hyvin poljettu. Karavaani kulkee ja kello lähestyy 5 ja on vähän tässä ollut ylämäki voittosta. Me lanseerattiin tällainen termi kuin yhden yö ylämäki. Joo, silloin lähdettiin kun pimeä, niin 10 jälkeen ajamaan tätä nousua ja nyt on vielä todennäköisesti tää välihuippu ja sitten on huippu. Mutta on ollut pitkä. Se olisi kohta 24 tuntia ajettu ja ikinä ei olla kyllä kumpikaan odotettu mitään huippua niin paljon kuin tätä. Joo, kyllä tätä nyt askareltiin niin ihan niin huolellisesti. Oli kyllä nassakka. Jessus perkele. No niin, joo, nyt on 20 pojat merelle tuolla seuraava. Joo, pari kertaa jarrua. Täällä taas paksua poikaa paistetaan. Oliko 42? Jotakin semmoista, voi olla jo enemmän. Oli vähän jyrkkää ja niin, ei mitään, maisemat vaan paranee. Mut merta on nyt näkyvissä, tai sitten se on kangastus. Ja, aika kiva rumpu oli tähän oli pitkälti yli 20 ja kyllä kannatti komeet on maisemat. 420 kilsan kohdalla on tällainen mäki, jonka henkilö, joka on tän tähän laittanut, suunnitellut ja pistänyt, niin vihaa sekä ihmiskuntaa, pyöräilijöitä että tätä tapahtumaa täydestä sydämestä. Kyllä oli jollain tavalla aika helvetillinen kokemus. Vähän niinku ajon puolella tämä päivä. Niin. Se on viimeinen huolto. Tästä vielä painastaan sitten 2-30 ja sitten mennään lakanoihin muutamaksi tunniksi ja sitten meillä jää semmonen vajaa 300, niin katsotaan kun on nukuttu, niin yritetään painasta sitten se siitä kerralla, että kuitenkin se 30-40 tuntia putkeen. Niin, 40 tuntia. Nyt on joku, en mä osais laskea. Joo, no mut kuitenkin aika paljon, niin 500 kilsaa ajettu ja ollaan oltu nyt yhteen putkeen hereillä noin 40 tuntia ja 38-39 tuntia ajettu pyörää melkoisessa kelissä ja nyt täytyy heittää pikku huolto tähän. Kaikki rojut mitä meillä on mukana niin on tossa fillarissa ja meillä on mitään muuta kuin nämä ajokamat, että yhdet sortsit taitaa olla ekstraa, että kauan freesinä ei sitten päästä sitten tuossa yhden kyljessä kuitenkaan liikkeelle. Minkälaisia tunnet? No ihan sikaa hyvä. En minä oikein, siis se oli taju lähti ja sitten taju tuli. Ja... Ei tullut Big Sleepia, mutta 2-3 tuntia hyvää pepperonipizza pohjille ja pyörät on pakattu ja en muuta kuin San Joseeta pitkin jyrskyttää. Perus tämmönen aikaisen madon nappaajan tonnin Pertti tähän ja sieltä sitten syöhätään autiomaahan ja mikäpä ettei näin, nämä päivät on nyt lähtenyt kulumaan. On ollut ylämäkeä ja sitten on ollut autiomaata. Erikoisuus on kun lähdettiin matkaan, niin
Tuo villisika kolari. Se pyrki siihen molempien etupinnojen väliin. No niin, vuorilla ollaan ja kaiken näköistä villisikoja ja sitten kunnon karju löytyy. Miehessä on virtaa, mutta laitteessa on vähän niikkeämmin. Miten Topi? Onko vähän vastustanut tässä viime aikoina? Kaikista puhelimista, kepsistä, kaikista on virrat vettä. Aamutonttu. Perus 3 tunnin mäki. Niin, nollattu olo on. Teki tosi hyvää toi meidän hotellisviitti. Niin, erityisesti tupla pepperoni. Joo, pepperoni. Ei voi kyllä liikaa, varsinkin tuossa vielä niin, vähän jalopeino kirveli aamusta molemmissa päissä. Nyt tästä on karttatiedostelun perusteella tätä nopeata ja helppoa pätkää, missä me niinku pystytään ajan suurin piirtein niin kuin noin 8 kilsaa tunnissa. Mutta otetaan tähän väliin pienet tuntemukset. Onko mitään jomottaako, kolottaako, onko herkkää ja helppoa? No kyllä tää tästä alkaa isolihan rentoutua. Nyt oikein enää. Alussa vähän oli kaikenlaista. Joo. Ei tässä itellä päällimmäisenä niin oikeastaan niin kuin on vaikeeta vaan istua satulassa, pitää tangosta kiinni tai sitten pyörittää noita kampia, mutta muutenhan tää tässä ihan sujuu hyvin. Nyt mä ajan johonkin satanaan sorottaa. Onko se niinku innovaatio? Se on, kun on varautumisen ammattilaisia, niin voidaan tehdä tällaisia. Onko ne aikuisten geeli? Mikä on tää on aikuisten geeli. Tähän on puserettu tällainen. Mikä? Tää on vähän keskimääräisesti isompi. Tonne kulmaan tehdään kohta reikää ja ruvetaan imeskelemään. Se on aika Tostahan saa jo kakun. Semmoinen pitää tehdä, tässä on vähän hasselpähkinää seassa, niin vähän rouheempi reikä, niin mahtuu tulemaan. Tähän pisteelle. On se ja siinä on kaloreitakin just silleen, että tunniksi riittää, kun tuo helppo. Se on just näin. Tällaiset pitkät urheilusuoritukset, niin näissä tulee semmoisia suuria aha-elämyksiä, esimerkiksi näistä kognitiivisista taidoista. Niin. Joo, no kyllä voi kotia nyt laittaa terveisiä, että kyllä jonkunlaisia kognitiivisia taitoja on, koska ne voi ainakin madaltua. Se on taas nopeeta sorta. Joo. Jaha. Se on tämmönen autiomaan joki, niin se on vähän eri kuin Teno. Sanotaan, tuohon ei lohi nouse enää. Vai mitä on vähän optimistinen tulkinta merkata karttaan kyllä sinisellä. Joo, kyllä. Vähän on kuivakka jo. Ja sattu viimeiselle satkulle. Loppulaulu. Loppuliuku, joo. Sitten on pikkusen nyt epäselvyyttä, että onko 3000 vai 6000 nousumetriä. Kyllä sitten on peloteltu, että saa nyt nähdä. Voi tulla semmoinen, en tiedä tuleeko liskojen yö vai joo, jännityksellä odotellaan. Terveen rasituksen merkkejä on sanotaan vähintäänkin riittävästi. Joo, kyllä. Ja siis ekaat ihan kunnon hallut ja kyllä. alkaa olla niinku pyörällä ajaminen silleen. Alkaa olla pyöräilyn puolella. Joo, ei tarvi liikeratoja enää haeskella. Joo, kyllä. Siellä takapuoli löytää oikeaan kohtaan. No niin, se on yllätysten yö. Vol 203, miten niitä nyt tässä laskee. Joo, kyllä me ei nyt on niinku mahdollisuus se eka yö niinku nokittaa. Ja kyllä on kaikki merkit sanoo, että se on mahdollista. Joo, niin paljon on nyt varoteltu tästä viimeisestä satasesta, joka meillä siis hetki sitten käynnistyi, että ei oikein niinku tiedetä edes, miten suhtauduttaisiin. Pääseekö sitä ylipäätään läpi? Niin, se on niinku pelihenki, että ihan kauhuissaan oli osa tuossa kahvilassa, kun kerrottiin, että meinattiin lähteä jyrskyttää ja osa on sitä mieltä, että ei ole niinku tehtävissä tässä vaiheessa. Meillä on jotenkin vähän sellainen fiilis, että mitä ihmettä sieltä voisi vielä tulla, mitä ei ole nähty. Ei se varmasti helppo ole, mutta nyt on niinku mielenkiinto herännyt. Tähän sataseen niin lähemmäksi voi mennä 10 tuntia ehkä. Jopa enemmänkin. No niin, perusmeininkiä. Täällä ei oikein tiedä minkälainen vuori on. Tuossa onko me nyt 700 noustu ja jos 400 jäljellä tämmönen HC-kategorian vuori. Ei oo paljon maisemia katseltavana. Kyläpohjainen näkyy jos näkyy. Mut eipä siinä. Hitaasti etenee. Mut etenee. Oliko hyvä?
No kyllä aika maukas. Se oli nyt ensimmäinen reissu HC ja viimeinen, en tiedä, voihan se aika HC olla tuo vielä nuo loputkin, mutta kyllä tässä jo niinku ajamisen tunnelmaan pääsee. Joo. Mulla on aika merkittäviä ongelmia tällä hetkellä pysyä hiljaisesti. Okei. Se on ihan periaatteessa ok. Vähän yli 2. Mikä se on Venikin? Mikä se on? Tässä on niin ekat pannut ja niin palataan päästä tunnelmaan. Kyllä se tää loppuosuus on se pakko myöntää. On se aika jäykällä huumorilla rakennettu. Otettiin tossa ihan nopsasti äskeisen nousun puolivälissä. Pienet hallusinaatioiden nollaukset kinkkupussissa. Untsikka päälle ja... Mulla niin sanottu silmäoikaisu. Teemu oikaisi silmät, nyt näkee paremmin ja... Mulla Henkkoht ennätys. Olisiko ollut 30 sekuntia? Joo, minä en kerinyt laittaa sanonut, että ajastinta päälle, kun kuului kuorossa. Joo. Sitkeä 19,5 minuuttia unta siitä suoraan takaisin Satulaan ja aivan kuin uusi mies. Oh. Ei siis. Mitä se on mieltä? Onko kaikki aikojen yö vai? Kyllä on hyvä. On kyllä hyvä yö. On mennyt ytimeen ainakin mulla. Mitäs sulla? No kyllä mä aika lailla keskiössä on sanoisin. Joo. On niinku värisuora kyllä, kaikenlaisia rasituksen merkkejä. Joo, kyllä. Kyllä tässä nyt alkaa olla ja puhumaan pystyy, niin ei tässä mitään hätää ole. Joo, juttujen taso on huonontunut ja hallusinaatio on vähän erikoistunut. No vähän joo, mutta Nyt täytyy myöntää, että on hyvällä huumorilla laitettu kyllä. Pikku loppuherkku. Se kun on 80 pyöräily. Tällainen alamäki on se, joka... Kyllä, vakaalla askeleella ja helpolla. Toinen kuin Kaipparissa menee tonne. Vissiin tonne ollaan kampeamassa. Näinpähän se on. No niin. Laitetaan kengät matkaan. ei viitetty ajeluttaa, mutta oli nyt teepaita ja sortsit. Mennään tohon, että se löytyisi semmonen, mistä saatais vähän semmoista turistirompetta, niin saadaan niin se sitten edustuskuntoon kapu sitten, niin on kohta perheloma. Noniin, jälkitunnelmia. Badlands naputeltu ja voi muuta sanoa kuin, että oli vittu kohdallaan. No oli kyllä kohdallaan. Joo, me lähdetään eikä ensi vuonna uusiksi. Mutta moni asia meni kyllä ihan nappiin. Joo, se että Paksien poikien taktiikka meni niin kuin aika lailla pläniin sitten lopulta, mutta tossa on niin hirveästi niitä muuttujia. Joo. Että niin kuin nyt on itse asiassa, niin kuin, kun on päästy kattoo vähän, että kenen kanssa on ajettu ja muuta, niin me tehtiin niin sanotusti viimeisellä päivällä ihan niin kuin jäätäviä eroja, niin kuin 8 tuntia. Mutta kyllä me aika lailla ilon kautta mentiin, että varmaan niin kuin ainut, jotka tirskuu vielä tuossa loppusuoralla. Niin. Joo, huolella.